Nyt. Ja näytä mistä se on hyvin. Äiti ei kannata laittaa. Arto, ootko tässä kaivalla? Tässä isä. Tässä? Joo. Tähän paljon. Tässä. Joo, varmaan. Tässä. Tässä. No. Niin. Tässä on paljon. Tää on. Näköisen aina. Näin. Joo. Tää on Heni. Heni. No niin. Perkele, kun ne menee tonne. Nyt riittää jo. Kerran näin. Tää. Joo. Tässä. Joo. Tässä. Ei oo. Joo. Ei oo. Se on hyvä. Kalat on syöty. Pieni hetki. Otas vielä yksi ton. Monta siinä on? Se on riittää. Riittää, joo. Otetaan tää vielä. Yksi vielä. Ei niin. Se ei oo enää, se on. Ei tää ei toimi. Joo, se on vanha. No niin. No niin. Hyvä. No niin. Kiitos. Kiitos. Ja laitan nää tonne. Ota salaatti.